muuten melko hyvä. Ja puolipilvistä lämpötila 10 astetta, mutta tällä hetkellä Bergenissä on melko navakka tuuli. Ja se saattaa aiheuttaa sen, että turbulenssia on tänään hieman normaalia enemmän. Suosittelen, että laitatte vyönne kiinni hyvissä ajoin. Toivottavasti olette viihtyneet seurassamme ja kiitos. Good morning, ladies and gentlemen. This is your co-pilot Jukka Piensalmi speaking. We started approach towards Bergen. Remaining flight time is roughly 25 minutes. We estimate to be landing as scheduled at 10:50 local time. Bergen weather today is quite good. Partly cloudy, temperature close to 10 degrees Celsius, but also quite windy. And because of that, we may experience a little bit more than usual turbulence today. And that's why I recommend you to keep your seatbelts fastened well ahead landing. I hope you have enjoyed this flight and thank you. Hyvät matkustajat, laskeudumme siis hetken kuluttua. Varmistakaa, että käsimatkatavaranne ovat eristelmän istuimen alla tai matkatavaran ketjussa. Pyydämme myös, että kiinnitätte turvatoimme ja sulkette elektroonisen laitteen. Lentotilastolle mobiililaitteiden käyttöä voi jatkaa. Pyydämme teitä nostamaan istuimenne selkänojan pystyasentoon, lukitsemaan pöydän paikalleen sekä laskemaan käsinojat alas. Nostakaa myös ikkunan suojukset ylös. Mina damer och herrar, vi är alltså landar om en stund. Kontrollera att ert handbagage ligger under stolen framför er eller i bagagehyllan. Vi ber er spänna fast säkerhetsbältet och stänga av alla elektroniska apparater. Mobilapparater som har läget på får fortfarande användas. Vi ber er nu lyfta upp bordet och stödet på er stol samt lägga ner armstödet. Vi ber er också öppna fönsterskyddet.